Tässä on mulla remontissa suunnilleen kaikille sähkäreille tuttu jännitteen koetin, toi Fluken T150. Tämähän on siis oikeasti loistava työkalu, mutta tää johtohan on tunnetusti niin semmonen, että se on kylmässä ja etenkin pakkasessa niin kovaa, että se sitten ajastaan murtuu tuolta sitten noitten niinku juuresta. Ja tässä nyt näkyy tämmönen musta versio tästä johdosta, mikä mä otin tosta pois, niin tää oli täältä väliltäkin jo tosta noin on poikki toi kuori tosta kanssa. Et nämä johtimethan on tämmösiä niinku hienosäikeisiä taipuisia, mutta sitten toi itse kaapelivaippa niin on tämmöstä PVCtä, mikä on tässäkin niinku huoneen lämpötilassa niin jo aika jäykkä. Ja tää kyseinen koetin on mulla ollut pitkään käytössä ja tässä on jo oikeastaan voisi sanoa toinen kaapeli menossa, kun tässä oli alun perin harmaa kaapeli, mikä oli vielä jäykempi. Se meni aika äkkiä pilalle ja sitten mä sain kollegalta tommosen T150, mistä oli näyttö hajalla, niin mä otin siitä sitten ton mustan kaapelin tähän käyttöön. Tää nyt mulla tässä on nyt tinautuna täällä tää johto jo, mutta vähäsen tästä, miten tän saa auki, niin tosiaan tässä pääpalikassa tää on 2 ruuvilla kiinni. Täällä näissä on semmoset tulpat, muovitulpat. No, tässä ei ollut enää niitä paikallaan, kun se on kertaalleen vaihdettu se johto, mutta nyt voi esimerkiksi ruuvata sinne tulppaan kiinni ja vetää sen tulpan ulos. Sitten tässä toisessa vastapelurissa on sitten tuossa kohtaa tulppa ja tässä on sitten torksiruuvi. Tässä on 1 kappale torksiruuvia ja tuossa on 2 kappaletta. Tämähän on pääpalikka on helpompi avata, mutta tää on vähän kinkkisempi sitten tää niinku tää yksittäisen piikin pää, et siinä on nämä puoliskot. Tää lähtee sitten täältä kampeamalla tää piikkipää ulos. Tuosta välistä sitten niinku lopsahtaa ulos ja sitten täällä on vähän hankala yhdellä kädellä operoida tätä, mutta no niin, joo. Eli täällä on tän näköistä. Täällä on piirikortti, missä on vähän suojakomponenttia ja vastusta ja muuta. Ja sitten on toi painikkeen toi kytkin tossa. Eli mä sinne juotin tuon vanhan johdon tilalle kumikaapeliin ja samaten sitten tänne vastapeluriin. Ja näihin täytyy sitten panna vielä veronpoistoa tuohon johdolle ja siinä on P-jäässä punainen ja sininen, merkkasin nuo johtimet sinne ennen vaihtamista. Niin. Nyt siellä on komponentti poikineensa. Tuossa on tuonne vibramoottori tossa ja sitten on summeri tossa ja painikkeen mikrokytkin tossa. Tää on tosiaan harmillista, kun nämä johdot tällaisia. Tuohan nyt sitten koettimia, missä on vaihdettavat mittajohdot ja kaiken näköistä, mutta tää on sitten toisaalta tää on niin selkeä ja hyvä tää T150 käyttää, että ja sitten hinnaltansa kumminkin semmonen jotenkin kohtuullinen. Täytyy nyt katsoa sitten miten tuo kumikaapeli, nyt oli halvin konsti hommata siihen kaapelia, ostin Tukusta tämmösiä liitäntäjohtoja, niin siitä pätkä tähän ja tää voi vielä sitten johonkin käyttää. Ettei osta sitten mitään 100 metrin kieppiä kumikaapelia. Oli pointtina se, että tämän rakaan hyvänlaatuista kumikaapelia 2x1 neliöistä, niin kestäisi sitten ja olisi vähän taipuisa pakkasessakin sitten.